Hyvää aamupäivää minunkin puolesta. Olen tosiaan Elina Välikangas ja toimin kehittämisen laatupäällikkönä Oulun kaupungin hyvinvointipalveluissa. Ja teemana meillä on Oulun lapsibudjetoinnin malli. Tuo kuulostaa aika juhlavalta tuo nimi. Ja mä oikeastaan haluan tässä vaiheessa sanoa, että mä tuun käymään vähän laidasta laitaan asiaa, aika pitkästi historiaa. Ja se, että me ollaan menossa kohti maakuntamallia, niin aika pitkälle tämän esityksen esitän nimenomaan Oulun näkökulmasta, koska sieltä meillä se historia ja kokemus on. Ja toivotaan, että jotakin siitä työstä me pystyttäisiin nyt myöskin sitten hyödyntämään vielä jatkossa ja tulevaisuudessakin. Kerron tosiaan sitä historiaa myöskin sen takia, että budjetointihan ei, eli niin kuin talouteen liittyvät asiat, niin kuin tämä nimenä kuulostaa, niin ne ei todellakaan ole taloutena, vaan siellä on aina toiminta taustalla ja toiminta edellyttää yhteistä tekemistä ja rakenteita sille tekemiselle. Ja oikeastaan sitä kaikkea pyrin nyt kuvaan tässä esityksessä. Myöskin sitten tullaan siihen sote-tietopakettimalliin, missä oltiin yhtenä testaaja-alueena mukana. Ja myöskin siitä sitten muutaman sanan tuon yhdistettynä tähän esitykseen. Tämä ensimmäinen kuva, missä on paljon tavaraa ja tapahtumaa, niin tulee historiassa sieltä lähes 10 vuoden takaa. Ja tämä sai alkunsa siitä, että meillä alettiin rakentaa Oulun kaupungin silloisissa sosiaali- ja terveyspalveluissa ja palvelutuotannon puolella vielä nimenomaan, niin alettiin tekemään toiminta- ja laatujärjestelmää. Yhtenä osana kaikkien muiden näiden toiminta- ja laatujärjestelmän osasten mukana oli prosessikehittämistyö. Ja aluksi me lähdettiin kartoittamaan sitä prosessikehitystyötä sieltä sote-palveluiden sisältä. Ja aika äkkiä me huomattiin, että meillä onkin vaan tietty rooli, tietty pala siinä prosessikehitystyössä, ja siinä tarvitaan mukaan paljon muita toimijoita. Tarvittiin mukaan sivistys- ja kulttuuripalveluiden toimijoita, yhdyskunta- ja ympäristöpalveluihmisiä ja myöskin järjestötoimintaa. Mä ihan lyhyesti vielä kerron, että miten tämä prosessikartta syntyi. Tämäkään ei ole ihan itsestäänselvyys, ja tämän kanssa on keskustelua käyty pitkälti. Me aloitettiin tämä työ siten, että me kartoitettiin tosiaan niin kuin sanoin, ensin sosiaali- ja terveyspalvelujen näkökulmasta kaikki palvelutarpeet, eli kuntalaisten käyttämät palvelut, ja nyt puhutaan nimenomaan lasten ja nuorten palveluista tässä kartassa, eli vastaavat tehtiin myöskin työikäisen väestön osalta ja ikäihmisen osalta, mutta tämä kertoo lapsista ja nuorista. Eli palvelukäyttö oli se, mikä me otettiin tarkasteluun. Millä lailla meillä Oulun kaupungissa lapset ja nuoret käyttävät sosiaali- ja terveyspalveluja? Ja sieltä volyymin näkökulmasta ja niiden kuntalaisten palvelutarpeiden näkökulmasta nimenomaan me lähdettiin hahmottaa niitä palvelukokonaisuuksia. Ja sen jälkeen me todettiin, että jotta tätä palvelua ei koskaan tarvitsisi, niin meillä tarvitsisi siinä prosessissa olla tekemistä täällä edeltävästi, eli varhaiseen tukeen ja sinne omaan kasvu- ja kehitysympäristöön kohdentuvaa toimintaa. Ja siinä me tosiaan todettiin, että sehän ei ole meidän perustoimintaa sote-palveluissa, vaan se on nimenomaan ihan muiden tekemää toimintaa sillä kunnassa. Ja kun me oli kartoitettu tätä kokonaisuutta, niin me mietittiin, että mitä seuraa siitä, jos me ei kyetä näillä kahdella ensimmäisellä tasolla ikään kuin vastaa siihen kuntalaisten hyvinvoinnin vajeeseen tai tukemaan ylipäänsä sitä hyvinvointia. Mitä siitä seuraa, eli raskaampaa palvelua ja mitä meillä tulisi kyetä täällä tekemään, jotta tänne ei koskaan jouduttaisi. Ja jos niin käy, että palvelutarvetta tänne raskaimpien palveluihin tulisi, niin miten me päästään sieltä yhteisellä tekemisellä palauttamaan ihmisiä sinne normaaliin arkeen takaisin. Ja tämä kuva piirrettiin ensin siellä sote-palveluissa, mutta niin kuin sanoin, niin sitten sitä keskustelua tarvittiin laajemmin. Ja tuolla sinisellä rengastettuna on nyt sitten ne palvelut, mistä me aika pian todettiin, että ne vahvimmat yhdyspinnat, niihin tuli sieltä sivistys- ja kulttuuripalveluilta. Eli tunnistettiin ne palvelutarpeet ja yhteistyön yhdyspinnat. Ja siitä oikeastaan sai alkunsa se, että me lähdettiin asettamaan niitä yhteisiä tavoitteita tekemiselle laajemminkin. Ja määritettiin se, että mitä meillä yhteisesti ymmärretään näillä eri tasojen toiminnoilla. Eli tämä on sitä alkuvaihetta. Seuraavaksi me lähdettiin miettimään, että no mitä me tällä kaikella halutaan, mihin me haetaan muutosta. Ja tultiin siihen, että siihen toiminnan vaikuttavuuteen ja siten vaikuttavuuteen, että ne ihmiset saisivat kaikista parhaimman mahdollisen avun ja tuen meiltä koko organisaatiolta tarvittaessa. Mutta myöskin sitten organisaation näkökulmasta niin, että me kyettäisiin tunnistamaan eri toimijoiden roolit siinä kokonaisuudessa.
sitä kautta se vaikuttavuus ja näkyy siitä, että se lapsi ja nuori kohtaa vain yhden palvelukokonaisuuden ilman hallinnollisia rajoja. Ja tänne on kuvattu sitä meidän tavoitetta enemmänkin, että miten me pyritään niin kuin kaiken aikaa sitä painopistettä sekä sen toiminnan että eurojen näkökulmasta viemään niin kuin lähemmäksi sitä ihmisen arkea, normaalia arkea. Eli nämä olivat ne yhteiset linjaukset sille, mitä tavoitellaan. Seuraavassa vaiheessa me lähdettiin hahmottelemaan palveluja, mitä meillä oli olemassa olevaa palvelua, mitä me ymmärrettiin yhteisesti niillä ennaltaehkäisevillä ja varhaisen tuen palveluilla, mitä me ymmärrettiin sillä tilapäisellä palvelutarpeella ja mitä me ymmärrettiin yhteisesti sillä raskaalla palvelulla, mitä me pyritään kaikin keinoin välttämään. Ja tällä kohtaa tehtiin yhteinen palvelujen luokittelu ja tehtiin ne palvelut näkyväksi, eli kaikki sillä hetkellä meillä toiminnassa ja käytössä olevat palvelut. Nämä on pienellä, ette varmaan sieltä edes erota niitä hyvin, mutta että idea oli se, että siihen yhteiseen kuvaan tuotiin se koko palvelurepertuaari. Ja oikeastaan niin kuin aika monta vuotta meillä on jo puhuttu Oulussa, puhutaan vihreistä palveluista ja puhutaan keltaisista palveluista ja punaisista, ja kaikki ymmärtää, mitä niillä silloin tarkoitetaan. Tämä edellytti tosi paljon yhteistä pohdintaa, tämä ei ollut itsestään selvää, ja jotta me päästiin siihen kustannuskehitykseen kiinni, niin meillä täytyy tehdä tosi yksityiskohtainen tarkka kustannusten määrittely. Me tehtiin tämmöinen tiedonkeruupohja ihan kustannuspaikkarakenteen mukaisesti, ja me määriteltiin sinne kaikki meidän palvelut ja se, että mihinkä kohtaan ne sijoittuu. Osa meni ihan toimintotasolle asti, ja osa joutiin osin niin kuin prosenttiosuuksilla määritään, että joku tietty osuus palvelusta on vihreä ja joku tietty osuus keltaista. Esimerkiksi suun terveydenhuollosta me todettiin, että ne ennaltaehkäisevät tarkastukset on vihreää palvelua ja sitten sieltä kun lähdetään tekemään jotakin toimenpiteitä, niin ne on keltaista palvelua. Eli niin kuin ihan sille tasolle asti määritettiin molempien toiminnot tänne tilikarttapohjaan. Eli kustannuspaikkarakenteen mukaisesti yhteinen määrittely. Edelleen sitä määrittelyä jatkettiin siten, että meillä on yhteinen ymmärrys siitä, että ketä me näihin elämänkaaren eri ryhmiin sisällytetään tai minkä ikäistä väestöä. Perusperiaate se, että tämä väestö on alle 18-vuotiaista silloin, kun puhutaan lapsista ja nuorista. Mutta sitten oli näitä tiettyjä poikkeuksia, joissa se toiminta niin kuin auttamattomasti myöskin lakien ja asetusten mukaan kohdentuu vähän eri ikäryhmälle kuin siihen 18-ikävuoteen asti. Ja tämän kaltaista määrittelyä tehtiin niin tämän ikäjakauman kuin ylipäänsä tämän palvelukäytön osalta muutenkin, niin hyvinkin tarkalle tasolle. Ja jotta me sitten niin kuin päästiin siihen yhteiseen näkyyn, että me pystytään näitä euroja seuraamaan rinnakkain, niin sehän ei riitä. Eurot ei kerro koko totuutta, niin me on myöskin määritetty mittareita niille yhteisille tavoitteille ja yhteisten tavoitteiden toteutumiselle. Ja tässä on ihan esimerkki siitä, että mihinkä tapaan niitä mittareita on tällä hetkellä määritetty sinne, jotka ikään kuin ennakoivasti kertoo jotakin siitä, että pystytäänkö me pysyä noissa tavoitteissa, mitä me on asetettu. Ja tämä on nyt tietenkin sitten sitä, mitä me taas mietitään tänä päivänä suhteessa siihen kuvamittaristoon, että nyt kun sieltä niitä uusia mittareita on syntymässä, että millä tapaa ne istuu tähän kokonaisuuteen tai ylipäänsä, että miten me istutetaan ne tähän samaan kokonaisuuteen. No sitten mennään tuo oli sitä historiaa sieltä pitkältä ajalta takapäin ja sitä meidän yhteistä seurantaa ja sitä yhteistä tekemistä. Vielä sen verran tuohon voin palata, että ylipäänsä niin kuin tätä meidän poikkitoimijasta työtä, niin jotta se myöskin rakenteiden osalta toimisi siten, että siinä niin kuin on mahdollisimman hyvät edellytykset kaiken tämän työn tekemiselle, niin tämän toiminnan ohjausryhmänä on sivistys- ja kulttuuripalveluiden yhteinen johtoryhmä, joka meillä on ollut jo aika pitkään toiminnassa useampia vuosia. Sen lisäksi meillä on ollut tämmöinen poikkitoimijainen työrukkane, joka on sitten, jos on ollut osallistujia, siis meidän kaikesta toiminnasta sieltä Sikusta ja Hyvestä ja myöskin järjestöedustusta ja tosiaan siten, että siellä on sitten pystytty laajemmin tarkastelemaan ja suunnittelemaan toimenpiteitä näiden yhteisten tavoitteiden tekemiseksi. Ja sitten se lopullinen siunaus on tullut siltä johtoryhmältä tälle työlle. Ja tosiaan tätä meillä on nyt niin kuin useamman vuoden aikaan toteutettu. No sitten tuli tosiaan tämä
sote-uudistuksen suunnittelu tai sote- ja maakuntauudistuksen suunnittelu ja valmistelu. Ja päästiin Pohjois-Pohjanmaa myöskin mukaan tähän testaukseen, näiden sote-tietopakettien testaukseen, jonka tavoitteena on tosiaan tätä läpinäkyvää ja vertailukelpoista tietoa tuottaa sinne sote-palveluiden järjestämisen ja johtamisen tueksi. Ja me haluttiin erityisvastuuna, viitaten noihin edellisiin kuviin, niin ottaa tänne testattavaksi siten tämä, että me laajennettiin lasten, nuorten ja perheiden palvelupaketti peruspalveluista erityispalveluihin, eli tämä on varmaan monella muullakin ollut jo pitkään tarkastelussa, että on katsottu sitä peruspalveluja sotesta plus sitten erityispalvelut sieltä sairaanhoitopiireistä. Mutta sitten me haluttiin siihen ottaa lisäksi tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulma ja siihen tämä sivistys- ja kulttuuripalveluiden toiminta mukaan. Ja ajatuksella, että me saataisiin se yhteinen ymmärrys ja kokonaiskäsitys tuosta tilanteesta ja sen elämänkaaren kokonaisuus mukaan. Ja tämä tausta oikeastaan, miksikä meille tämä ei ollut hirveän hankalaa, niin on se, että meillä oli johdon tietojärjestelmä käytössä aika pitkään, eli tuolta 2000-luvun alkupuolelta asti, ja meillä on sieltä sitä trenditietoa saatavilla johdon tietojärjestelmästä suoraan poimittuna. Ja sen lisäksi meillä oli hyvinvointipalveluissa, sote-palveluissa tämmöinen palvelukokonaisuusmalli rakennettuna jo aikaisemmin, joka on hyvin pitkälle samankaltainen kuin tämä sote-tietopakettimalli. Eli tämä ajatukseltaan, että se on organisaatio riippumaton, tarjoaa tämmöistä strategisen tason tietoa palvelujen järjestämisen tueksi. Sille me on pystytty seuraamaan hoidon ja palvelun porrastusta ja palvelurakenteen muutosta. Ja palvelun käyttöä pystytty vertailemaan siellä omassa toiminnassakin meidän alueiden välillä, mutta sitten niin kuin ehkä siksi, että se ei ole millään tapaa organisaatiorakenteisiin kytketty, niin myöskin muiden toimijoiden suhteen. Ja sekä toimintaa että taloutta on pyritty vertailemaan tämän kautta. Ja tämä on erityisesti palvelu meitä myös tuossa monituottijoiden näkökulmassa, eli silloin kun me on mietitty, että millä tapaa se oma toiminta ja suhteessa ostot ja avustukset on toisiinsa. Eli meillä oli olemassa olevana tämmöinen organisaatioriippumaton malli. Ja mitä me nyt sitten otettiin uutta tähän sote-tietopakettilaajennukseen, niin tämä sivistys- ja kulttuuripalveluiden kokonaisuus paketoitiin ikään kuin samalla periaatteella kuin tehtiin siinä sote-tietopakettimallissa sote-palveluista. Ja siinä pyrittiin siihen, että me saataisiin se malli luotua siten, että se olisi geneerinen, eli edelleenkin myöskin sikupalveluiden osalta mahdollistaisi sitä vertailua. Ja siksi me taustalla huomioitiin lait ja asetukset ja määrittelyt siitä, että mitä esimerkiksi nuorisopalvelut edellytetään olevan laki- ja asetusten mukaan, ja sitä jakoa ja paketointia tehtiin sillä periaatteella. Eli nyt meille syntyi niin kuin yhteinen kuva organisaation riippumattomalla mallilla siitä sote-toiminnasta ja sikutoiminnasta. Nyt minulla on aika paljon tässä näitä kuvia siitä, niistä tuloksista, mitä me on nyt saatu tällä yhteisellä työllä aikaan. Ja oikeastaan nämä on tosi tylsiä nämä kuvat, mutta mä haluan näillä vain niin kuin valaista sitä, että miten me on nyt hyödynnetty ja miten meillä on mahdollista hyödyntää tätä työtä. Eli tämä kuva tai taulukko kuvaa nyt ensinnäkin niitä lasten ja nuorten palvelukokonaisuuksia sen palvelukokonaisuusmallin mukaan, jotka hyvin pitkälle noudattelee sitä sote-tietopakettimallia. Ja täällä on mukana vielä meillä siinä meidän omassa seurannassa ollut myöskin tämä somaattinen ja psykiatrinen erikoissairaanhoito. Ja tällä mallilla me päästiin näkemään se, että paljonko meillä sote-toiminnassa syntyy niitä vihreitä kustannuksia, paljonko keltaisia ja paljonko punaisia, ja mikä on sitten se kokonaisuus, mikä meillä tällä hetkellä alle 18-vuotiaiden palveluihin käytetään sote-toiminnan näkökulmasta. Ja tämä on se ylätaso, millä pystytään nyt ensinnäkin kertomaan karkealla tasolla sitä kustannusten jakautumista. Ja sitten tullaan siihen, että miten mä näkisin, että tämä olisi järkevää joka tapauksessa toteuttaa, niin on niin, että pitäisi päästä aina porautun astetta alemmaksi, että mitä nämä kokonaisuudet on pitäneet sisällä, mitä ne on suhteessa toisiinsa. Ja siten, että näitä pystytään palottelemaan ja kokoamaan erilaisiksi kokonaisuuksiksi aina sen mukaan, mikä se tarve kulloinkin on. Eli tässä on nytten koottu lasten ja nuorten raskaimmat palvelut samaan taulukkoon, riippumatta siitä, että minkä organisaation toiminnasta on kysymys, ja ne eurot on koottu yhteen.
Toisaalta tällä kuvalla on kerrottu sitä, että paljonko niistä palveluista on toteutunut avopalveluna, paljonko laitoshoitona ja mikä on sitten se erikoissairaanhoidon osuus ollut tästä. Ja tällä samalla periaatteella me pystytään sitten pääsemään myöskin kiinni asiakkuuksiin ja pystytään määrittämään asiakkuuksien keskihintoja. Ja tässä sote-tietopakettityössä me lähdettiin sitten tosiaan tarkastelemaan se erikoissairaanhoidon kustannukset, eli sieltä saatiin 2016 vuoden eurot, käytetyt eurot, ja saatiin euroa per asiakashinta somaattisen erikoissairaanhoidon osalta. Ja taas tässä se porautuminen meni sitten niin kuin ikään kuin sen erikoissairaanhoidon eteen toimialojen mukaisesti eteenpäin, ja sieltä päästiin sen somaattisen erikoissairaanhoidon kustannuksiin kiinni sitten tarkemmalla tasolla, että mihin ne on asiakasmäärinä kuluneet, plus sitten niin, että paljonko se on ollut euroa ensinnäkin yhteensä ja paljonko se on ollut euroa per asiakas. Seuraavassa vaiheessa tarkasteltiin psykiatrista erikoissairaanhoitoa. Sieltä nähtiin peittävyys suhteessa, tosiaan kun tarkasteltiin tuohon alle 18-vuotiaiden määrään. Sieltä nähtiin psykiatriset kustannukset vuodelta 2016 ja sitten toisena tuo euroa per asiakas. Raskaus- ja synnytystoiminto laskettiin mukaan siinä sote-tietopakettimallissa tähän lapsiperheiden palveluihin ja sen kustannukset näkyy tässä. Ja tähän tapaan me pystyttiin määrittämään sitten se lasten ja nuorten palvelukokonaisuus sen sosiaali- ja terveyspalveluiden näkökulmasta ja saamaan sieltä hinta. Ja tämä hinta kertoo euroa per asukashinnan, mutta kertoo sen, että millä tapaa nämä kustannukset on jakautunut taas sitten noihin eri tason vaativuudelta eri tasoa oleviin kokonaisuuksiin. Sitten mentiin siihen sivistys- ja kulttuuripalveluiden paketointiin. Ja karkealla tasolla se ylätaso sivistys- ja kulttuuripalveluiden osalta toteutettiin siten, että se näytti tältä. Ja tämä on oikeastaan niin kuin sen tilikartan ja sen saman logiikan mukaan toteutettu, miten se on tehty tuolla sote-palveluissa. Ja sieltä löytyi kokonaiskustannus tämän mukaisesti. Ja taas edelleen tästä se seuraava taso on kuvattuna tässä osa siitä. Ja tässäkin pyrittiin siihen geneerisyyteen siten, että siellä tosiaan tarkasteltaisiin perusopetusta ja sen sisällään pitämiä palveluita. Samaan tapaan varhaiskasvatusta ja avattiin sitä niin kuin seuraavalle tasolle. Ja nuorisopalveluita samalla periaatteella. Ja sivistys- ja kulttuuripalveluiden osalta saatiin tämän näköinen taulu, jossa kokonaiskustannuksiksi tietenkin muotoutui sama, minkä mä tuossa edellä näytin, mutta sitten se jako vielä, että miten se siellä jakautuu vihreään, keltaiseen ja punaiseen. Ja pääsääntöisesti siten, että nämä keltaiset kustannukset muodostuu siitä perusopetuksen ja varhaiskasvatuksen tehostetusta ja erityisestä tuesta, ja punaiset on sairaalakoulua, ja periaatteessa kaikki muu on sitä normaali arjen perustoimintaa, mikä on sitten sitä vihreää ja kaikille tarjottavaa, jolla ajatellaan olevan se tuki sinne lasten ja perheiden elämään. Ja tämmöiseen tauluun me päädyttiin, eli nuo kaikki edellä kuvatut, mitä mä tuossa äskettäin kerroin, niin tämän näköinen taulu saatiin kokonaisena. Ja ensinnäkin sosiaali- ja terveyspalvelut ilman erikoissairaanhoitoa, sitten siihen tulee mukaan erikoissairaanhoito. Ja tämä tarkoittaa hyvinvointipalveluista, kun me puhutaan, niin me puhutaan meidän sote-palveluista. Siihen sivistys- ja kulttuuripalvelut mukaan ja yhteensä loppusummaksi Oulun kaupungin lasten ja nuorten palveluihin käytetty raha ja siitä euroa per asukas vuonna 2016. Tässä on oikeastaan sama asia kuvattuna sitten siten, että jos me puhutaan siitä budjetoinnista, niin me ajatellaan niin, että väestötasollahan me halutaan jollakin tapaa miettiä sitä eurokohdennusta. Ja silloin me puhutaan näin karkeasta tasosta. Eli me pystytään tässä kertomaan, että Siku käyttää
alle 18-vuotiaiden tai sivistys- ja kulttuuripalveluihin käytetään alle 18-vuotiaiden palveluista tämä osuus, joka on pääsääntöisesti sitä vihreää, osin siellä on sitä keltaista, pieni siivu punaista. Sote-palvelut perustasolla on tämä osio ja erikoissairaanhoitoon menee tämä osio. Ja nyt jos me ajatellaan sitten ihan niin kuin väestötason sitä budjetointia, niin tämä on tietenkin sitten tarkoittaa sitä, että jos me halutaan jollakin tapaa siihen perheiden ja lasten ja nuorten ja perheiden hyvinvointiin muutosta ja me halutaan sitä painopistettä siirtää pois sieltä punaiselta, niin jollakin tapahan meidän pitäisi kyetä niin kuin väestötasolla ajatellen niin tekemään investointeja siten, että sitä oikeasti sitä euroa mietittäisikin käytettäväksi sinne ennaltaehkäisevään ja varhaiseen tukeen johonkin kohtaan enemmän, jotta sitten tosiaan sitä saataisiin tältä raskaista palveluista pois. Ja tämä on tosiaan, niin kuin sanoin, tämä on semmoinen investointiasia sitten sillä kohtaa ja mietintä budjettia tehdessä. Ja nyt puhutaan väestötasosta, mutta sitten tässä on vielä ihan kuva siitä, että kun meillä sitä henkilötunnustason tietoa on käytettävissä, niin se antaa tosi paljon meille lisää mahdollisuuksia. Ja aika suuri osa nyt noista lasten ja nuorten kustannuksista nimenomaan on sen kaltaista tietoa, että myöskin niin kuin sivistys- ja kulttuuripalveluista sieltä saadaan sitä hetutason tietoa. Tokikin sinne jää nimenomaan just siihen harrastustoimintaan ja sen kaltaiseen varhaiseen tukeen sitä, mitä me ei kiinni saada muuten kuin jollakin niin kuin tietyillä järjestelyillä tai ajatellen niin, että esimerkiksi kirjaston käytöstä, paljonko sitä kirjastoa käyttää alle 18-vuotiaat, tai jopa niin, että paljonko on niin kuin lasten ja nuorten kirjojen lainaamista tai muuta, mutta nehän ei tietenkään kerro koko totuutta. Osin pystyy harrastustoiminnastakin saamaan kiinni sitä esimerkiksi teatterilippujen käyttöä eri ikäisille tai tämän kaltaista. Mutta että sieltä sitä hetutietoa ei siten irti saa, mutta että siitä perustoiminnasta, mikä on niin kuin kunnan järjestettävää, niin on aika pitkälle saatavissa. Ja tämä kuva kertoo yhden henkilön palvelukäyttöä. Me saatiin nyt kokeilla tämän sote-tietopakettihankkeen aikana tämmöisiä testauksia tehdä. Ja tietenkin se pulma on siinä, että tämän kaltaista tietoahan me ei voida tietosuojasyystä, tai siis laki ei salli meille yhdistää näitä tietoja, mutta me tehtiin tämmöinen testi ja me katsottiin, että tässä yksi lapsi on käyttänyt kaikkia näitä palveluita vuoden aikana. Ja näitä kontakteja näihin palveluihin oli todella paljon vuoden aikana. Ja siellä oli tosiaan, niin kun nämä on perustason sosiaali- ja terveyspalveluiden palvelun käyttöä. Sitten siellä oli sikusta poissaolomerkintöjä runsaasti ja merkintä siitä, että opetuksessa on siirretty yleiseen tukeen ja määritetty, että siellä on ollut vaikeuksia oppimisessa ja muita syitä osa-aikaisen erityisopetukseen. Ja lisäksi on ollut osastojakso psykiatrisessa erikoissairaanhoidossa. Ja nämä on tietenkin sen kaltaisia asioita, että sitten niin kuin toivoisi, että jollakin kohtaa näihin pystyttäisiin pääsemään kiinni myöskin siten, että onko tässä tehty oikeita asioita, onko tehty yhteistyötä oikeasti niin kuin olisi pitänyt tehdä, että tämä nuori olisi tai lapsi olisi saanut sen tuen sillä kohtaa, kun sitä on tarvinnut. Ja onko nämä toimijat tienneet toistensa tekemisestä siten, että se olisi niin kuin yhteen suuntaan sen lapsen ja perheen tavoitteiden kanssa ollut toimintaa. Ja jos niin kuin laki sallisi, niin periaatteessa meillä olisi käytettävissä sieltä myöskin diagnoosit ja näiden kaikkien poissaolopäivien määrät ja toteutuneiden kontaktien määrät ja tietoa olisi käytettävissä. Mutta sitten jos niin kuin ajatellaan, että mitä me myös tästä saataisiin irti tuon budjetoinnin näkökulmasta, niin tämän kaltaiseen kokonaisuuteen sillä hetutason tiedolla meillä on mahdollista päästä myöskin täysin siihen kustannusrakenteeseen kiinni. Eli me nähdään, että paljonko yksi lapsi tai nuori maksaa. Ja voisi lähteä miettimään sitä budjetointia myöskin siten, että niin kuin sitä toteutettaisiin taas niin kuin sinne varhaiseen tukeen sitten vahvemmin kuin on toteutettu siihen kenties siihen raskaaseen palveluun, mitä tässä näkyy aika paljon olevan. Tähän otin vielä tämmöisen kuvan sitten tuosta seurannasta oikeastaan. Ja se, että miten kun nähdään tämä seuranta meillä, niin se, että yksisilmäisesti ei pitäisi katsoa kustannuksia, ei pitäisi katsoa ikäryhmittäin välttämättä pelkästään, ei pitäisi katsoa sen palvelurakenteen näkökulmasta, vaan kaikkia tarkastellen ristiin suhteessa toisiinsa. Ja
se on oikeastaan se, mitä mä ajattelen niin kuin tämän tulevaisuuden seurannan osaltakin, että jotenkin meidän pitäisi kyetä niin kuin sen kaltainen malli rakentaa, että se seuranta mahdollistuisi eri suunnista. Esimerkiksi tässä on nyt kuva siitä, että kun meillä Oulussa nyt on siirrytty tämmöisen hyvinvointialueen malliin, eli meillä on hyvinvointikeskukset ja hyvinvointialueet määritetty siten, että myöskin sivistys- ja kulttuuripalveluiden toiminnot on niin kuin samaan tapaan organisoitu tällä hetkellä. Tästä jos katsotaan, niin meillä pystytään sitten siitä järjestelmästä tuottamaan tietoa siten, että esimerkiksi tämä kuva kertoo lastensuojeluasiakkuuksista ja siihen liittyvistä kattavuuksista. Ja nyt jos ajatellaan, että siellä keskisellä alueella on meillä korkeimmat luvut, niin tämähän tarkoittaa sitä, että keskisen alueen meidän hyvinvointikeskuspäällikön joukkoinen pitäisi lähteä yhdessä miettimään sen sivistys- ja kulttuuripalveluiden aluepäällikön kanssa yhteisiä toimenpiteitä, että mitä me tehdään niin, että me saataisiin tähän lukuun jotakin vaikutusta. Ja toisinpäin taas sitten kuulla sparrausta, että mitä siellä eteläisellä alueella on tehty, että siellä on päästy parempiin lukuihin. Mutta joka tapauksessa niin kuin se, että tarkastelua eri näkökulmista tarvitaan. Ja tähän otin vielä oikeastaan sen taustan siitä, että millä tapaa tämä raportointi toteutuu tai ylipäänsä tämä seuranta toteutuu. Eli tietoja me saadaan sieltä kirjanpidosta, niin kuin tuossa aiemmin puhuttiin. Meillä on väestötieto osana tätä meidän järjestelmää. Asiakas- ja potilastiedot tulee sieltä niiden merkintöjen perusteella, mitä siellä henkilökunta tekee työtä tehessään. Ja sitten vielä niiltä osin, kun henkilöstötietoa tarvitaan, niin henkilöstöjärjestelmästä tulee tieto. Ja meillä on ikään kuin tämmöinen tietolaari, mihinkä sitten tulee kontaktitietoja ja tulee kustannustietoja ja vastaavia asiakastietoja. Ja näitä sitten me halutaan tarkastella eri näkökulmista. On tämä elämänkaaren näkökulma, mistä tässä on puhuttu, ja sitten tämä palvelutarpeet kytkettynä siihen samaan rakennelmaan. Halutaan tätä alueellista tietoa tarkastella, palvelurakenteen kehitystä tarkastella, mutta myöskin tarvitaan sitten sen organisaation näkökulmasta sitä vastuualuejohtamisen tietoa, jotta jokainen johtaja kykenee sen oman alueensa johtamaan sitten sen mukaisesti, mitä sille on asetettu tavoitteina. Ja henkilökohtainen budjetti ja asiakasseteli on sitten se yksi näkökulma, mikä tähän on nyt sitten viimeiseksi tullut lisää. Ja aina niin, että me pyritään tarkastelemaan tätä kaikkea sekä oman toiminnan ostojen että avustusten näkökulmasta. Tämä kuva oikeastaan kertoo samaa ja oikeastaan sitä vaan, että halutaan sitä moniulotteista lähestymistapaa, sellaista Rubikin kuutiota, jota pystyy pyörittelemään ja tarkastelemaan eri näkökulmasta. Mutta sitten kun tullaan tähän kunta-maakunta-ajatukseen, me on joskus aikaisemmin kauan sitten jo piirretty kuvaa siitä, miten me nähdään, että meillä on toimintaa siellä kunnassa ja meillä on tosiaan peruskuntien tekemistä ja siellä eri toimijoita ja järjestöt ja muut mukaan lukien ja on yhteistä ohjausta ja neuvontaa. Ja sitten se perustason sosiaali- ja terveyspalvelut ja sitten on nämä sote-erityispalvelut ja myöskin non-sote-maakunta. Ja ajatuksena niin, että kaikilla meillä tulisi olla yhteiset tavoitteet ja se poikkitoiminnallinen yhteistyö ja seuranta toiminnallisten ja taloudellisten mittareiden osalta. Otin tuohon vaan ihan vielä tuollaisen luettelon, tätäkään en lähdetään tarkemmin luettelemaan, mutta nyt kuitenkin on jo tuon meidän maakunnallisen valmistelun osalta mietitty yhteistä näkyä siitä, että millä tapaa sitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työjakoa tullaan toteuttamaan tai mitä se edellyttää, että sitä yhteistyötä pystytään tekemään sen peruskunnan ja maakuntien osalta. Halusin tähän vielä ottaa kuvan siitä, että nyt me on puhuttu Oulun kaupungin työstä tuossa aiemmin. Mennään kohti maakuntaa ja tässä on Pohjois-Pohjanmaan 30 kuntaa ja kuvattuna se, että paljonko lapsiperheitä on osuutena noiden kuntien perheistä, niin näette, että siellä Hailuoto, jossa on 27% perheistä lapsiperheitä, ja Liminka 62%, eli tuplasti se määrä, niin nämä kunnathan on hyvin erilaisia. Ja nyt jos me ajatellaan että hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tekemisiä ja suunnitelmia, niin nämä edellyttää erityyppistä tekemistä kunnilla suhteessa sitten siihen maakunnalliseen yhteistyöhön.
Ja vielä sekin, että tässä on tarkasteltu eri maakuntien euroja per alle 18-vuotias asukas käytettynä tuohon avolaitos- ja perhehoidon palveluihin lastensuojelussa. Ja siellä on tuo Pohjois-Pohjanmaan nuoli tuolla oikealla. Ja se, että se kertoo tuo nuoli jotakin, mutta se ei kerro sitä, että kuinka erilaisia sitten nämä maakunnan alueella on nämä kunnat ja kuinka erilaista se on se palvelutarve ja se toimenpiteiden tarve eri alueella maakuntaa. Koska voi kertoa sen, että niin kuin Oulun kaupungissakin, kun tarkastellaan niitä meidän hyvinvointialueita, joita on tällä hetkellä se 4, niin ne vaihtelee todella paljon toisistaan sekä sen hyvinvoinnin näkökulmasta, että sitten tosiaan myöskin väestörakenteeltaan. Ja voi kuvitella, että kun tässä on, niin kuin näette, niin siinä on tosiaan maaseutumaista kaupunkialuetta ja on tämmöisiä ydinmaaseutua ja harva asuttua maaseutua ja paikalliskeskuksia ja kaupungin läheistä maaseutua, eli hyvin erilaisia alueita ja siellä hyvin erilaista väestöä, niin tämä yhteistyö tarvii todellakin sitä, että meillä on yhteisiä suunnitelmia, mutta meillä on myöskin sitten se seuranta siten, että me pystytään seuraamaan niiden suunnitelmien toteutumista. Tässä oikeastaan tosi pikavauhtia juoksutettuna tosi pitkästi historiaa ja tosi laajasti asioita reunasta toiseen. Ja toivon, että pääsitte kiinni perusideasta, mitä halusin tässä kertoa. Nyt meillä on ohjelmassa ihan aikaa nyt pureskella tätä ja keskustella. Ja miltä tämä nyt, heittäisin kysymyksen nyt, että teille, että miltä tämä Oulun malli. Niina. Marja-Kaisa Aula, STM-hankejohtaja. Mä ajattelin, että voisitko sinä Niina kommentoida, kun sä oot varmaan nyt meistä, ketä tässä on, niin parhaiten perillä näistä JHS ja kuvaa ja mitä tässä aamupäivällä tuli, että miten sä niin kuin ajattelet, että mitä siellä pitäisi tapahtua siellä johtoportaassa ja linjauksissa, että tämä, mitä tässä Oulussa on tehty, niin olisi mahdollista jatkossakin niillä tavallaan, että me saataisiin semmoiset tiedot sieltä niistä eri työryhmistä, mitä aamupäivällä mainittiin, että on tekemässä niitä töitänsä. Haluatko tulla ihan tänne? Kiitos. Elikkä siis lähinnä varmaan se ajatus, ja se on erittäin, niin kuin tuossa aamupäivälläkin jo puhui, että on hyvä, että kunnissa ja maakunnissa on lähdetty tekemään jo tätä työtä eteenpäin, joka toimii niin kuin pohjana sitten tälle niin kuin jatkoseurannalle, mutta varmaan niin kuin ehkä keskeiseksi haasteeksi juuri, että miten nämä sitten yhteensovitetaan näiden kansallisten sekä tämän niin kuin sote-seurannan näkökulmasta, sen JHS-palveluluokituksen näkökulmasta, hyvinvointikertomus, maakunnallisen hyvinvointikertomustyö, ja sitten kunnallisen hyvinvointikertomustyöhön, johon liittyy vielä tämä niin kuin budjetoinnin ja kustannusten seuranta, sekä miten se sitten niin kuin yhteensovitetaan niin kuin laajemmin tämän lapsibudjetoinnin seurannan, lapsiystävällisen niin kuin hallintotavan kanssa. Eli näitä yhteensovittamisen rajapintoja on ihan valtaisa määrä. Ja tässä tietenkin niin kuin varmaan on jotakin ratkaisuja, mistä mä olisin itse asiassa kysynytkin teiltä, että miten te olette niin kuin tavallaan nämä kriittiset kohdat, mitä tässä on nyt ehkä niin kuin ollaan tunnistamassa, mitkä liittyy niin kuin tähän lasten nuorten näkökulmasta tähän niin kuin, esimerkiksi nyt vaikka näihin kuvaindikaattorityöhön, niin mä olin listannutkin tässä jotakin, eli tavallaan näitä niin kuin tietojohtamiseen sisältyviä niin kuin keskeisiä näitä niin kuin haasteita, jotka aika pitkälle kilvistyy sitten myös näihin niin kuin johtamisen ja organisoinnin ja kysymyksiin ja juuri siihen kysymyksiin, että mistä se tietopohja muodostuu. Mutta tavallaan se, että kun kunnat nyt sitten tarvii kuitenkin niin kuin vähän erilaista sitä datapohjaa ja sitä tietopohjaa niiden kustannusten seurantaan, ja kunnilla on myös vähän erilaisia velvoitteita esimerkiksi lasten, nuorten ja lapsiperheiden elinolojen seurantaan ja hyvinvointikertomustyöhön, mitä on sitten maakunnilla. Ja kunnilla on omat kuntastrategiansa ja maakunnilla on omat maakunnalliset strategiat ja muuten. Eli miten tämä niin kuin tavallaan tämä yhteistyö ja vuoropuhelu tässä järjestelmässä on niin kuin nyt sitten ratkaistu sen kunnan ja maakunnan niin kuin tulevien tarpeiden, seurantatarpeiden niin kuin välillä.
niin kuin mä tuossa äskettäin kerroin, niin tämähän on hyvin pitkälle vaan historiaa siitä, mitä me on tehty ja ajateltiin ja halutaan tuo yhtenä mallina esille, että siitä jos on jotakin niin kuin mukaan otettavaa myöskin sitten niin kuin edes ajatuksena johonkin tulevaan valmisteluun. Se, että nythän meillä ei tähän tapaan ole vielä sitä maakunnallista valmistelua tehtykään. Tämä on, niin kuin mä kerron, niin tämä on vain Oulun kaupungin malli tähän asti. Maakuntavalmistelu on tehty tokikin lapsiperheiden osalta siten, että kaikki kunnat on vahvasti ollut mukana ja siellä on niitä yhteisiä linjauksia sen ja yhteistä tahtotilaa haettu sen suhteen, että mitä halutaan. Mutta että ei siihen ole kylkeen niin kuin järjestelmää sinänsä tai mitään niin kuin toteutusmallia tämänkaltaisena vielä luotu. Ja tavallaan se, että kun näillä eri käyttäjillä on siis erilaisia tietotarpeita, eli tavallaan sit peruslähtökohtana ehkä kuitenkin olisi huolehtia, että jollain tavalla se tietopohja, se mistä nämä tiedot poimitaan, olisi se yksi yhteinen, josta voitaisiin tehdä sit erilaisia poimintoja riippuen siitä, että onko se tiedon käyttäjä nyt sitten kunta tai maakunta, tai kenen niin kuin velvollisuuteen eri tehtäviin, vai poimitaanko tietoja sitten niin kuin johonkin hyvinvointikertomustyöhön, vai poimitaanko tietoja sote-seurannan tarpeisiin, mutta että ne ikään kuin muodostuisi sieltä samasta tietopohjasta. Mutta että myös tähän tietopohjan niin kuin muodostamiseen, sekin on semmoinen asia, joka varmaan elää koko aika, ja nythän me ollaan tällä hetkellä siinä tilanteessa, että se on niin kuin se nykytila sen tiedon varassa, mitä meillä tällä hetkellä on. Ja niin kuin tuli tuossa noita rajoitteita, mitkä liittyy esimerkiksi siihen JHS:ään, että siellä ei ole, että me mennään sillä nykyisellä palveluluokituksella, joka ei anna sitten mahdollisuutta välttämättä seurata näitä, niin kuin esimerkiksi kuinka paljon on sinne vaikka perhekeskuksen ympärille tapahtuneita niin kuin palvelun käyttöjä ja siihen liittyviä kustannuksia, taikka sitten opiskeluhuollosta kokonaisuutena, taikka se on työlästä, että se pitää poimia niin kuin erilaisista tietolähteistä. Mutta mä en tiedä, että miten te olitte niin kuin ratkaissut tätä pulmaa, ja jotenkin meidän täytyy varmaan niin kuin olla vaikuttamissa siihen, että se tietopohja olisi niin laaja ja monialainen, että sinne sisältyisi myös sen, niin kuin teillä oli hienosti tässä sen koulutuksen, kulttuurin, niin kuin myös nämä kustannukset kytketty tähän samaan tietopohjaan, mutta että miten ne saataisiin niin kuin kansallisella tasolla niin kuin yhteensovitettua, että se ei olisi kovin työlästä, koska tässä vaikuttaa, että tässä on myös aika paljon olette joutuneet tekemään käsityötä. No itse asiassa meillä ei käsityötä ole tarvinnut tehdä oikeastaan juuri ollenkaan. Niin kuin mä kerroin, että meillä on se johdon tietojärjestelmä käytössä, mihinkä nämä tiedot meillä tulee, mutta tietenkin pulma on se, että tämä on Oulun kaupungin kokonaisuus. Seuraavaksi meillä on tulossa maakunta, jossa on 30 kuntaa, joissa ei ole vastaavia järjestelmiä käytössä. Et niin kuin, siksi toteutus olikin näin. Me olisi muuten tehty tätä ilman muuta maakuntatasoisena, mutta kun meillä oli muutama kuukausi aikaa, niin siihen ei ollut mahdollista sen takia, että se tiedon keruu olisi ollut ihan ylivoimasta. Tokikin me testattiin myöskin siten, että me otettiin nämä meidän kuntayhtymät ja katsottiin, että miten me sieltä saataisiin irti. Maisemamallia on niissä toteutettu ja itse asiassa me saatiin aika hyvin istutettua myöskin niitä siihen samaan kuvaan. Jotenkin mä ajattelen, että se geneerisyys on ensinnäkin niin kuin se ykkösjuttu. Eli että täytyy olla niin kuin organisaatio riippumaton tämä rakenne sille luokitukselle. Ja toinen asia on se, että se luokitus on vietävä niin kuin riittävän alhaiselle tasolle, siis pilkottava lähtökohtaisesti riittävän alhaiselle tasolle, jotta siitä kyetään sitten rakentaa erinäköisiä kokonaisuuksia. Että se ei tosiaan ole niin, että niin kuin aletaan, täytyy alkaa purkaa niistä isommista luokista pienempiä ja miettiä, että mitä sijoitetaan mihinkin, vaan päinvastoin niin päin, että kun on riittävän pieniksi, eli niin kuin mä kerron, että mekin vietiin tämä osin toimintotasolle asti, jolloin sitten taas se yhdisteleminen oli helpompaa. Silloin kun tarvitaan jotakin toista näkökulmaa, niin poimitaan eri asiat, tarvitaan toista näkökulmaa, poimitaan eri asiat, ja kun ne on sähköisessä järjestelmässä, niin se ei ole muuta kuin tekniikkaa. Ja tässä on ehkä nyt pieni ristiriita sitten tämän valtakunnallisen, mitä me aamulla kuultiin, mitä Niina Knaappi sanoi, että tätä JHS-luokitusta, että siellä tulee olemaan niin kuin rajattu se näiden palveluluokkien määrä kokonaisuudessaan, että hän sanoi sen määrän olevan noin 100, josta oli noin 2/3 liittyy tähän niin kuin sote-seurantaan ja niistä joku pieni osa sitten niin kuin lasten ja nuorten ja perheiden palveluihin, että ne eivät jää niin kuin niin yleiselle tasolle, koska sitten tavallaan se pahin pelko on ehkä sieltä, että koska meillä kuitenkin halutaan seurata sitä, että miten ne kustannukset jakautuu sinne ehkäiseviin korjaaviin palveluihin ja varhaiseen tukeen ja miten se yhdenvertaisuus toteutuu, niin jos se menee kovin makrotasolle, niin siinä saattaa olla sit vaikeuksia niin kuin lähteä sitten niin kuin niiden sisältä tekemään niitä poimintoja, niin kuin juuri kuvasit tätä kokemusta. Ja toisinpäin tietenkin se, että mikä se tietotarve kulloinkin on, että missä asioissa meillä tarvii päästä siihen ihan siihen
pieneen tietoon, ja missä se riittää se lentokorkeus vähän korkeampana, että pystytään tarkastelemaan sitä kokonaisuutta. Et jos me ajatellaan ihan vaikka neuvolatoimintaa, niin se toteutetaan hyvin eri lailla eri kunnissa. Joissakin tekee samat työntekijät sekä lasten että äitiysneuvola, joissakin nämä on taas niin ihan eri työntekijöitä, joilla me pystytään suoraan ne kustannukset poimiin eri työntekijöiden palkkakustannuksista ja siihen liittyvistä muista kustannuksista. Mutta halutaanko me sitten niin miltä osin tuottaa se tieto tällä tasolla, joka sitten toisaalta osin taas silloin, kun se pilkotaan niin tosi pieneksi palaseksi, niin siinä on vaara, että se lähtee myöskin sitä integraation näkökulmaa niin ohjaa väärään suuntaan. Minusta toinen hyvä esimerkiksi tämä kuntoutuksen joko irrottaminen omaksi kokonaisuudekseen tai niin, että se kuntoutus on ikään kuin sisäänrakentunut kaikkeen tekemiseen, jolloin se ikään kuin vahventaa sitä integraation näkökulmaa. Mutta toinen näkökulma on tietenkin se, että jos me halutaan niin nähdä se, että paljonko ylipäänsä käytetään kuntoutukseen resursseja, niin jotenkinhan sekin on saatava irti. Eli just se, siksi pitäisi pystyä niin sopivan kokoisena palasena se tieto säilyttää, jotta se pystytään sitten tarvittaessa joko tarkastelemaan omana kokonaisuutenaan tai niin, että kytketään sitten se sinne vaikka ikäihmisten palveluihin tai lapsiperheiden palveluihin. Voiko semmoista kysyä, tai mietin, että kun nyt se on tehty niin Oulun kaupungin tähän tavallaan konseptiin, juuri siksi, perustelit sen, niin minkälainen yhteys teillä on nyt sitten sinne Popsteriin ja toisaalta niin kuin Pohjois-Pohjanmaan maakuntavalmisteluihin, että pidätkö mahdollisena, että tämä näkökulma niin kuin saataisiin sinne hyväksyttyä, että nyt pitää tehdäänkin näin, kun mä ajattelen sitä, mitä siinä Timo Seppälä, mikä se välikirja, Timo T. Seppälä, niin, sanoo siitä, että mitkä on niin kuin maakunnan menot, että miten siihen vaikutetaan, niin tavallaanhan silloin pitäisi tehdä, jos vaikka lastensuojelumenot on liian suuret, tai tavallaan niin kuin, että niitä pitäisi saada alemmas, niin tehdä niin kuin vaikka maakunnan sisällä kunnittain tämmöinen tarkastelu, mikä sulla oli, että no paljonko on siellä Limingassa nyt laitettu tänne koulutukseen ja kulttuuriin ja harrastuksiin ja mitkä ne Limingan lastensuojelumenot on ja onko näillä vaikutuksia. Että siinä niin kuin maakunnan kannaltahan tällä olisi. Okei, joo. Joo, ja sitten mä, niin kuin toinen kysymys se, että johtaisiko tämä niin kuin siihen, että meidän pitäisi tähän yhdyspinta-ajatteluun ja maakunnan johtamiseen niin kuin vahvemmin alkaa ajamaan sitä elämänkaarin näkökulmaa. Että se maakunnan johtaminen pitäisi jo alusta alkaen niin kuin lähteä organisoimaan, että sinne tavallaan niin kuin organisoituu se ikäryhmä ja asiakasryhmäkohtainen niin kuin johtaminen. Sen verran voin sanoa tuohon, että nyt kun meillä tätä sote-tietopakettityötä tehtiin, joka on käytännössä hyvinkin samaa työtä kuin mitä me on tehty sitä palvelukokonaisuusmallilla Oulun kaupungissa, niin ohjausryhmänä meillä oli tämä Popster-ryhmä ja siinä edustus näiltä kaikilta alueilta. Ja tätä työtä on myöskin käytetty näillä meidän valmisteluryhmillä, jotka on sitten taas valmistelleet eri toimintojen näkökulmasta. Että kyllä se niin kuin selkeä vuoropuhelu on kaiken aikaa ollut. Joo, minä vastaan. Mulla olisi tässä 4 diaa siitä. Onko? Joo. Olin itse mukana, tai sain olla mukana Popsterinkin LAPE-valmistelussa. Eli me lähdettiin jo alusta alkaen, niin kuin kysyit Maria-Kaisa, että pitäisikö lähteä elämänkaarimallitarkasteluun. Me tehtiin se. Eli meillä on siellä erikseen, niin kuin kerroit, LAPE-työryhmä, eli lasten, nuorten, perheiden palvelut oli omaa. Ja siellä myöskin ne linkit katsottiin sit sinne ikäihmisten puolelle silloin, kun se siihen perheen kokonaisuuteen oli mukana. Ja me avattiin nuon vähän raakille dioja, kun mä kauhealla vauhilla lähdin tuossa, kun Elinaa kuuntelin ja arvelinkin, että näitä kysymyksiä tulee, niin etsimään sieltä eri tiedostoista nyt nämä 4 diaa. Ja meillä on tarkoitus käyttää nyt Elinan osaamista siksi, että he ovat Oulussa tehneet jo useamman vuoden tätä niin kuin hän kertokin, niin myöskin meidän muissa kunnissa sitten, ja koska siellä on iso merkitys, mitä Oulussa tehdään, no, se on meidän maakunnasta vähän yli 50%, eli meillä on pikkusen yli 400 000 asukasta, joista Oulussa on se 205, taitaa olla jo kohta silleen asukasmäärä. Ja me tehtiin se, no nyt se, joo, tulee se. Joo, eli oliko tämä nyt?
Joo, eli me tarkasteltiin siinä valmisteluvaiheessa, samalla valmisteltiin jo hankehakemustakin, kun tehtiin sitä Popsterin LAPE-työryhmän työskentelyä, ja sinne sitä meidän raporttia valmisteltiin, joka on nyt sit osa siinä kokonaisvalmistelussa niin kuin huomioitu asia. Niin me avattiin kaikkien kuntien tilinpäätöstiedoista nuo, mitä Elina esitti, mitä on ollut tuollakin Oulun kaupungilla ja mitä oli näissä aamupäivänkin osioissa mukana. Sen lisäksi katsottiin kaikista meidän 30 kunnasta, paljonko menee päivähoitoon, perusopetukseen, toisen asteen opetukseen. Täällä on nyt sit vielä tässä kohtaa se puute, että se nuorisopalvelut, kulttuuri, liikunta, sille tulee vielä pieni siivu. Mutta me haluttiin tämä nostaa sen takia esille, että nyt jos katsotaan ne kaikki, ne sote ja ne kulut korjaavissa palveluissa niissä, joihin se huomio helposti kiinnittyy, niin se on vaan meidän maakunnan 400,000 asukkaan maakunnassa, jossa on 25% siis alle 18-vuotiaita. Se kuvastaa sitä, että meillä on siis neljännes on ollaan lapsi, nuorisorikas maakunta, niin noin 165 miljoonaa. Niin tämä, mitä menee päivähoitoon, perusopetukseen, toisen asteen opetukseen, siis lakisääteisiin, universaaleihin palveluihin, no toinen aste on jo harkinnanvaraista, että kaikki ei välttämättä sitä käy, mutta tuohon saakka joka tapauksessa kaikki on siellä mukana. Ja niissä pyöritään sit sellaisissa summissa, että ollaan miljardissa kutakuinkin. Niin sillä on valtava vaikutus, mitä me täällä tehdään siinä HYTE-työssä tai niissä päivittäisissä arjen asioissa. Meillä on asetettu, mennäänpä eteenpäin sitten. Tästä sitten eteenpäin, niin asetettiin tähän Popsteriin, tähän LAPE, siis lasten, nuorten, perheiden palvelukokonaisuuteen, tämä taloushaaste 3,5 miljoonaan, että meidän pitäisi saada vuoteen 2025 mennessä se kustannusten taso hillittyä, tai kustannusten kasvu hillittyä sillä lailla, että siellä on osoitettavissa kustannusvaikuttavuutta tuon verran. Ja nyt sitten, mistä me aiotaan se saada, niin se on tälle sote-puolelle sen Popsterin vuoksi tuolla lailla asetettu. Mutta se, mitä toimenpiteitä me tehdään, niin niitä me tehdään LAPEssa ja niitä vaikuttavuuksia sen painopisteen siirtämisessä sinne ennaltaehkäisevään puoleen, siihen arjen palveluiden tukemiseen jo ennen asiakkuutta olevien asioiden tekemiseen, osallisuuteen, niin edelleen. Me tiedetään ne meidän mahdottoman hyvät tavoitteet. Ja me lähdetään nyt sitten todellakin, täällä punaisella on korostanut niitä asioita, joita nyt halusin huomioksi nostaa. Eli me uskomme, että me päästään tuohon tasapainotustavoitteeseen, mikäli toimintakulttuurissa tapahtuu ihan systeeminen muutos, LAPE-palvelut saadaan aidosti lapsi- ja perhelähtöisiksi, yli peruskunnan ja tämän sote-maakunnan palveluyhdyspintojen toimivaksi kokonaisuudeksi. Ja sitten se, että tänne on vielä laitettu, että me ollaan siinä, kun palvelut viedään kasvu- ja kehitysympäristöihin, toimitaan pääosin siellä. Siellä, missä se meidän 80-90% asioista tehdään. Eli me tiedetään, että se 10-20% aiheutuu niistä, tai 10-20% osalta korjaavat palvelut tuottaa sen 80% niistä luvuista, mutta jos toimitaan pääosin siellä. Lapsi ja perhe on keskiössä, eli nämä asiakaslähtöisyys, asiakasosallisuus oikeasti toteutuvat. Ja me tarvitaan niitä muutoksen mittareita, vaikuttavuusmittareita juuri siihen asiaan, tapahtuuko se toimintakulttuurin muutos, ollaanko me ensi vuoden loppuun mennessä jo se muutos saatu hyvästi käyntiin. Ja ne tulevat vuodet sitten ratkaisee just se, että kuinka se juurtuu ihan jokapäiväiseksi tekemiseksi. Rakennetaan lähipalvelujen varaan rakentuva arjen tuki, jota erityisosaamisella tuetaan. Viedään siis arkeen myös sitä erityisosaamista, sitä tukea. Ja konsultaatiota lisätään, että tälle on asetettu sitten niin kuin psykiatrialle ja lasten erikoissairaanhoidolle. Somatiikan puolella siis myöskin omia ihan sitten semmoisia käytännön tavoitteita muun muassa tähän. Mutta tämä on se, missä me hyödynnetään sitten juuri tuota Oulun mallia maakuntatasolla, eli koko meidän LAPEssa. Sainko mä selitettyä nyt sen, mitä? Joo.
hyvä, kun oli kauhean niin kun, halu saada nyt se, että meillä on mahdollisuuksia. Mä provosoiduin siitä Timon, mutta se oli varmaan tarkoitus ja se oli hyvä. Meidän pitäisi kaikkia vähän provosoittaa, että me muistetaan sitten, että meillä on mahdollisuus tehdä näitä asioita. Se on vaan harmi, että niitä mittareita, niitä indikaattoreita on kovin vähän ylipäätään ennaltaehkäiselle työlle. Ja varsinkin se, että kun me saadaan ne näkyviin vasta ehkä silloin, kun se haasteissa oleva lapsi ja nuori on sitten siellä aikuisena työelämässä tai isänä, äitinä ja niin edelleen. Joo, no tässä oli, tämä on vähän vielä keskeeräinen, nyt huomaa sen, että kun en muista mistä kohtaa poimin tämän, mutta että me sitten laskettiin sinne tämmöisiä tiettyjä esimerkkiasioita. Ja kun mä käytin silloin sen Timon puheenvuoron jälkeen sen esimerkin siitä lastensuojelutarpeen selvityksistä, niin meillä tehtiin arvio, siis kysyttiin sosiaalityöntekijöiltä kunnista, paljonko he käyttää keskimäärin aikaa yhden lastensuojelutarpeen selvityksen tekoon, niin se on noin 20 työtuntia, eli muutama työpäivä, ja sille tuli käytännössä suurin piirtein hintaa se 500 euroa. Hyvin pyöreitä karkeita, mutta me pystyttiin osoittamaan sitten, kun mä kerroin siitä 5 vuoden seurantatiedoista, kun mitä me oltiin saatu, varsinkin pienemmissä kunnissa, jossa pystyy vähän enempi täsmäohjaamaan moniakin asioita, siellä perheet tunnetaan niin kuin, ja löydetään nopeammin ja niin edelleen, niin me pystyttiin ihan työpanoksen määränä siirtämään sosiaalityöntekijöiltä perhetyön puolelle, perheille annettavaan tukeen, kun lastensuojelutarpeen arviointiakin tarvitsi tehdä vähemmän. Eli me, siis siellä on prosesseja avattu sillä, että me on pystytty jo parissa kolmessa kunnassa tämä käytännössäkin kokeilemaan. Työn kierroilla tehtävän ja toimenkuvien niin kuin uudistamisella ja niin edelleen. Eli meillä on mahdollisuuksia, uskotaan niin. Kiitos. Muiden maakuntien suuntaan, että niin kuin eilen se Kuntaliiton varatoimitusjohtaja Timo Reina sanoi, että nämä LAPE-asiat ei ole niin kuin ihan, tai he niin kuin tunnistaa, että ei ole niin kuin ihan riittävästi olleet siinä ison sote-maakuntauudistustyön keskiössä. Niin, mitä sä, Suvi, ajattelet, että kuka se teidän muutosjohtaja tai kuka teiltä niin kuin istuu niissä sote-johtajien palavereissa tai muissa, että olisiko siinä niin kuin idea, että vaikka nyt teillä on niin kuin tässä aika selvä konsepti, miten tämä voisi toimia, että se teidän sote-johtaja tai sitten maakuntajohtaja, tai ainakin nyt sote-johtaja, niin kuin toisi esille tämän työn, että voisiko tätä esimerkiksi esitellä siellä niin kuin muille maakunnalle, että kun tämä on kuitenkin, teillä on niin kuin hyvä, olette ajatellut tätä pitkälle. Joo. Meillä silloin oli niin hyvä, että Hannu Leskinen, joka veti meidän sitä koko popsteria, niin hän velvoitti tämän kaikilta työryhmiltä. Tämä ei ollut helppo työ ollenkaan tarttua. Ja me ollaan varmaan kaikki vähän sellaisia, että me mieluummin tartutaan sisältöihin ja laatuun ja kokemukselliseen tietoon ja tämmöisiin kuin euroihin, mutta me tehtiin se kuitenkin. Kallungin Hannuhan veti ja vastasi Popsterissa myöskin tämän kaiken kokonaisuuden niin kuin loppuun saattamisesta, mutta hänhän on nyt jäänyt Popsterista pois, mutta on varmasti käytettävissä tämän kaiken tiedon kanssa edelleen. Nythän meillä sitten on juuri haussa se, että me käydään nyt keskustelua muutosjohtajan ja valmisteluporukan kanssa siitä, että kuka heistä ottaa sitten tämän LAPE-vastuun varsinaisesti. Mutta siihen saakka, kunnes siellä on varmistettu se, niin me koitetaan LAPE-hankkeena myöskin tämä puoli varmistaa. Mut mielellään jaetaan tätä tietoa, kun me ollaan se kertaalleen tehty, niin. Että jos helpottaa yhtä toisiaan. Niin, että tämä voisi ainakin niin kuin viedä, oliko se Marja-Leenahan on, Marja-Leena Perällä on sitten sen yhdyspintatyön niin kuin sihteeristön päällikkö, niin tavallaan tämä liittyy myöskin sinne, missä olisi Olli-Pekka Heinonen ja Timo Reine ja Anna-Kaisa Ikonen, että jos he tavallaan toisi esille siinä yhdyspintatyössä, että on tosi tärkeää organisoida se johtaminen alusta pitäen niin kuin tämmöiseksi elämänkaari niin kuin ajatuksella, ja että ajatellaan sitä asiakasasiaa jo siinä johtamiskuviossa, ja että he tavallaan
niin kuin suosittelisi tämmöistä työtä, kyllä, mitä te olette. Ja se mitä tämä on jo aiheuttanut nyt, kun me todellakin sen Popsterin valmistelun aikana, siis vuosi-kaksi vuotta takaperin, silloin aloitettiin nämä tilinpäätöstietojen kyselyt ja niin edelleen, niin me silloin aika monessa meidän kunnissa oli menossa myöskin organisaatiomuutos. Kunnissa on muuten todella paljon niitä, jotka on jäänyt ihan 2-3 vuoden sisällä eläkkeelle. Siis se on ihan, siis meidän kunnat on perustettu siinä vaiheessa, että siellä alkaa olla sivistysjohtajat, peruspalvelujohtajat ja niin edelleen niin eläköitymässä. Meidän alueella on niitä tapahtunut siis todella, todella paljon, varmasti 10-15 kunnassa. Niin nyt ne on siellä tehneet samalla tämän johtamisen organisaation muutosta, ennakoiden tietenkin tätä tulevaa rakennetta. Että siellä on hyvin monta sivistyshyvinvointijohtajaa nyt meidän kunnissa, jolloin myöskin tietenkin tämä poikkisektoriaalinen talousajattelu ja vastuu, tulosvastuu sitten niin kuin rakentuu sillä uudella tavalla. Että se on minusta ihan oleellinen asia tuossa. Joo, tässä koskien siihen selvityshenkilöiden työtä, eli selvityshenkilöt, jotka tarkastelevat sitä yhdyspintoja lasten, nuorten ja perheiden palveluissa. Ja kokonaisuutena katsotaan sitä asiakastyön tasoa, katsotaan sitten niitä palvelukokonaisuuksia, katsotaan sitten myöskin sitten niinku niistä palvelujen, niinku, niitä palveluja kootaan kokonaisuuksiksi, myös sitten sitä maakunnan ja kunnan suhdetta ja kunnan tai maakunnan ja myös kansallisen tason päätöksenteon suhdetta. Ja nyt sitten joten eilisessä seminaarissa itselleni niin vahvistui se käsitys, että tämä kunnan ja maakunnan suhde on nyt näistä kaikkein sitten semmoinen keskeisin asia. Ja se, että kun nyt tässä vaiheessa tarkastellaan näitä asioita, toivotaan, että tämä jotenkin tähän valmisteluun sitten ehtisi mukaan. Mutta se kysymys sinänsä, että kuka on se taho tai miten se, onko niin kuin kunnissa tai maakunnissa keskusteltu siitä, että millä tavalla tätä palveluja todella niin kuin ryhmitellään palvelukokonaisuuksissa sillä kunnan tai maakunnan päätöksenteossa. Marja-Kaisa nousi esille, että tämä elämänkaarimallin mukainen ajattelu, että pystytäänkö niin kuin pystyykö jokainen kunta tekemään niin kuin oman päätöksensä? Tämä on se kysymys sinänsä, koska sillähän on ihan valtava merkitys sillä, että minkälaista vertailutietoa me pystytään tuottamaan ja kuinka näitä maakuntia keskenänsä voidaan verrata nimenomaan tämän lasten, nuorten ja perheiden palvelujen osalta. Ja tämä on sellainen keskeinen kysymys nyt tässä asiassa. Joo, se, että millä tavalla me saadaan ne lasten, nuorten ja perheiden asiat tai perheiden niin kuin näkökulma kaikkiin niihin jo lainsäädännössä oleviin suunnitelmiin ja suunnitelmiin, että myös kaiken niihin toimielimiin, joita nyt on siellä mainittu. Et koska tässä vaiheessa rakennetaan just sitä kokonaisuutta. Ja jos sitä ei nyt rakenneta, niin se on myöhemmin sitten vaikea itkeä niiden perään. Että siinä mielessä niin kuin jokaisessa maakunnassa toivottavasti jokainen ottaa niin kuin tämän lapelainen niin kuin ihan oikeasti niin kuin omaksi tehtäväkseen, että vie tätä asiaa eteenpäin. Kyllä, ja mä toivon tietenkin Kuntaliitolta todella paljon tässä siis ihan tämmöistä informaatio-ohjausta, ja kun siellä on kuntajohtajapäiviä tai maakunnassa on vastaavia tai toimialojen päiviä, niin että siellä olisi aina yhteinen viesti tästä samasta asiasta. Ja meidän alueella siis onneksi on ollut niin kuin monta kuntaa, joissa on jo tämä elämänkaariajattelu siellä rakentuneena. Mutta kyllä mä luulen, että tämä tulevaisuuden kuntaan valmistautuminen, niin siellä on lähdetty miettimään just sitä, että miten tätä sitten johdetaan. Onko meillä esimerkiksi Oulussa, mä satun olemaan siellä myös tässä sivistys- ja kulttuurilautakunnassa päättäjänä, itse sitten, voiko meillä olla enää vain yksi jättilautakunta, joka vastaa lähes kaikesta niistä kuntaan jäävistä palveluista, ja lisäksi vielä uutena tavallaan se hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen niin kuin kokonaisuus, tai ainakin sen johtaminen, näin on ajateltu. Eli kyllä sekä Kuntaliiton viesti että alalla toimijoiden, niin kuin heillä on varmaan olemassa siis kuntajohtajillakin omia muitakin tapaamisia kuin Kuntaliiton kautta tulevia, niin
tämä on sellaisen paikan asia. Me tietysti Lapissa teemme voitavamme, että vaikutamme siihen. Ja me otetaan meillä tähän toimintakulttuurin muutoksen kokonaisuuden kuntiin vientiin ilman muuta tämä johtamisasia ja organisoitumisasia tämän talousvaikuttavuuden niin kuin oheen esille. Vielä tuohon siitä, että se rakenne on tärkeä, sellainen rakenne, joka on sidoksissa päätöksentekoon. Tähän asiaan liittyen oli muutosjohtajien ja muutosagenttien ja projektijohtajien seminaari, jossa tuli hyvä ehdotus siellä. Ja siellä keskusteltiin tällaista asiasta, että olisiko mahdollista maakuntaan perustaa esimerkiksi lapsiin, nuoriin ja perheisiin liittyen vaikka lautakunta tai joku vastaava elin, joka olisi sitten jatkuvasti niin kuin hyvin kontaktissa siihen päätöksentekoon. Ei mikään neuvottelukunta, joka antaa suosituksia, vaan se, että se olisi ihan tämmöinen konkreettinen päätöksentekoelin. Minä olen itse kanssa siis yksi niistä projektipäälliköistä, eli Pohjois-Pohjanmaalla. Oulussa siis toimipiste ja maakuntaliitossa. Mä oon ollut koko ajan tuota mieltä, että pitää siellä maakunnasta löytyä se vastinpari just tälle lape-tekemiselle ja sille yhdyspinnalle sinne suhteessa kuntiin. Niin, Lahtisen Jarkko Kuntaliitosta, kun nyt se mainittiin tässä keskustelussa, niin en malta olla sanomatta siitä, että totta kai yritämme parhaamme mukaan ottaa kopin tästä ja olla jo tekemässä erilaisia juttuja. Alkuvuodesta varsinkin, missä pyritään törmäyttää sitä kuntaan, en haluaisi sanoa jäävää, mutta kaikki käyttää kuntaan jäävää lasten ja nuorten sivistystoimialan toimintoja ja sitten siinä maakuntaan siirtyvää muuta palvelua, mutta yhdessähän näitä pitäisi tehdä niin kuin kaikkien kanssa. Ja tämä tietojen keruuhan on haastavaa, koska tämä ei ole yksi kunta-maakunta-kysymys, vaan tämä on myös niin kuin kunta-maakunta-valtion välinen kysymys ja eri ministeriöiden välinen yhteistyökysymys, että miten niin kuin nämä kerättävät tiedot sit saadaan niinku tässä suhteessa toimimaan yhteen niin, että siitä on hyötyä niiden palvelujen kehittämisessä plus sitten sen talouden arvioinnissa ja siitä, että mihin me rahat menee, ettei tulisi tämmöistä niinku kahden polven tai kahden siilon ajattelua, mikä meidän niinku perinteiseen kuuluu. Ja tämä perinne pitäisi jollakin tavalla purkaa. Ja se vaatii niinku sekä kunnilta, maakunnilta että myös valtiolta paljon uusiutumista ja uudenlaista ajattelua. Mutta kyllä tässä niinku tarkoitus on, että yritetään niinku yhdessä tätä tehdä ja miettiä niinku sitä, että ei olisi enää sote ja sivistys, vaan niin kuin eilenkin puhuttiin siellä seminaarissa, niin sisotehan on tämmöinen niinku ehkä tulevaisuuden ajattelu, missä kaikki ollaan yhdessä, riippumatta siitä, mikä se organisaatio siellä taustalla on, joka ne palvelut sitten toteuttaa, järjestää ja tekee. Mutta yhdessähän tämä on tehtävä. Joo, kiitoksia. Pekuri Jari Kantahämeestä, Lapen muutosagentti. Ja täytyy tunnustaa, että mä oon vähän niin kuin ihailleen kuunnellut Oulun kaupungin ja Pohjois-Pohjanmaan tilannetta, että en kehtaa tunnustaa, että kateeksikään, mutta melkein ainakin. Musta se on siis niin kuin tosi loistavalta, näyttävää ja kuulostavaa. Ja tässä vaan nyt itse mietin siis sitä, kun jokainen maakuntahan nyt tavalla tai toisaalta niin pohtii juuri näitä asioita, mitä tässä nyt on kuultu tämä viimeinen tunti tai puolitoista. Niin musta olisi tosi tärkeää, että nyt kun Oulussa ja Pohjois-Pohjanmaalla on nämä kokemukset ja tämä osaaminen, niin tätä kyettäisiin nyt sitten niin kuin hyödyntämään paremmin kuin tällä hetkellä. Että millä tavalla tämä voitaisiin ottaa tässä Lape-hankkeessa huomioon agenttien tapaamisessa ja projektipäällikköjen tapaamisessa ja miten sitä voitaisiin niin kuin lähteä viemään ihan oikeasti siihen käytäntöön, mikä liittyy tähän maakuntaan ja sote-uudistukseen. Tosi mielenkiintoista kuunneltavaa. Haluaako Maria-Kaisa siihen jotain kommentoida vai? Niin, että justiinsa näin. Että tämähän nyt on niin kuin ihan mahtava asia, että meillä on tämmöinen malli, ja te olette miettineet, ja sitten voidaan näyttää muille, että näin pitäisi ajatella. Ja varmaan niin kuin täällä, ketä on hankejohtajia ja muutosagenttia, niin vaikka sitten ihan mennä niin kuin koittaessahan niin sote-johtajalle tai kuka tavallaan niin siitä isosta kokonaisuudesta vastaa, niin kuin, että näyttää, että hei, että kannattaisi nyt ajatella tätä asiaa tältä kantilta. Ja sitten tietysti niin suhteessa kuntiinkin, että helpostihan tietenkin tehdään töitä niin niiden vaikka niin kuin, peruspalvelujohtajien tai sivistysjohtajien kanssa, mutta tässä on tavallaan semmoista asiaa, että se ehkä pitäisi mennä niin kuntajohtajan ja niin kuin talousjohtajan
tavallaan pakeille ja sanoa, että tämä on niinku tosi tärkeää, että ajakaa tätä asiaa sinne maakuntaan päin, koska tämähän on myöskin niinku, paitsi lasten ja nuorten intressi, niin myöskin niinku kuntien intressi jatkossa, että tästä on niinku jotakin kokonaiskuvaa tästä asiasta siellä maakunnassa, että sitten tulisi sieltä kuntajohtamisenkin puolelta sinne maakuntajohtajalle ja sote-johtajalle painetta, että hei, että tämä täytyy niin kuin tämä lasten, nuorten, perheiden kokonaisuus organisoida ja miettiä, miten se johdetaan ja miten ne kustannukset seurataan yli tämän rajan ja miten ne hyvinvointikertomukset tehdään kunnassa, maakunnassa niin, että ne niin kuin täydentää toisiaan. Että pahimmillaanhan voi käydä niin kuin muistan silloin, se taisi olla jo vuosi aikaa, kun meillä oli eka semmoinen tietopohjafoorumi ja siellä oli joku, joka oli kehittämässä niitä hyvinvointikertomuksia ja se sanoi, että jaa, että enpä ole miettinyt, että mitä siihen maakunnan hyvinvointikertomukseen laitetaan, että varmaan siihen laitetaan niistä sote-palveluista. että kyllä me varmaan niin kuin siitä ollaan päästy jo pitkälle, mutta sitten voi jo kuitenkin olla, että siellä valmistelussa on vielä niin kuin ihmisiä, jotka ei ole miettinyt sitä niin kuin loppuun asti, että tätä yhteistä näkökulmaa. Joo, ja me muutosagentti Tuomo Lukkarin kanssa ollaan kaksi kertaa sitten itsemme ängetty, ei kyllä me ollaan saatu ihan kunnolla kutsukin sinne, mutta ollaan hiukan vihjaistu. Niin meidän maakunnan kuntajohtajien, ihan siis nimenomaan heidän puolenpäiväseminaariin. Ja sen lisäksi nyt sitten meillä on niinku audienssi pyyntö nimenomaan nyt muutosjohtajalle ja sille valmistelutyöryhmälle, jotta nämä tietyt asiat otettaisiin. Meillä on sillä nyt helppo pohja ja noja, kun meidän maakunnan nykyisessä strategiassa se on jo siinä kannessa jo lukee, että lasten ja nuorten maakunta, niin kuin kerroin, että 25% se 100 000 on alle 18-vuotiaita, niin se on valtava tulevaisuuden elinvoimaa investointi, kun me onnistutaan sen porukan kanssa tekemään oikeita asioita. Kiitos. Henna Kyhä Satakunnasta ja komppaan tätä sinua tässä, että varmasti näihin niin kuin muutosagenttien ja projektijohtajien tapaamiseen, mutta ehkä vielä varmaan se on ajateltukin niin, mutta sinne muutosjohtajien sinne foorumeihin ja näin, sieltä kautta myöskin tätä, että me koitetaan tietysti maakunnissa viedä tätä asiaa myöskin, mutta se tulisi vahvasti täältä niin kuin valtakunnan tasolta se tuki. Se on tärkeää. Niina Otto. Selvitän tällä. Eli sit oikeastaan vielä semmoinen yksi nyanssiasia, mistä mä erityisesti pidin tuossa Oulun mallissa, mikä minusta tuli hienosti esiin, niin on se vertailtavuus. Eli siinä oltiin lähdetty tekemään jo ratkaisuja sitä, että katsotaan niin kuin eri alueiden välillä, että miten eroaa, miten eri kuntien välillä eroaa, ettei vain jäädä sille niin kuin maakuntatason seurannalle. Mutta siihen liittyen ehkä että olisi myös niin kuin tärkeä puhua siihen, että jollain tavalla se, että mitkä on ne tarvetekijät, jotka niin kuin otetaan huomioon siinä kohtaa, kun suhteudutaan niin kuin näitä kustannuksia, että mihin tarpeisiin. Että sinne ei välttämättä riitä, että se on vain se lapsiperheiden niin kuin joku osuus tai ulkomaista syntyperää olevien niin kuin lapsiperheiden osuus, vaan mitkä olisi niin kuin sit lasten ja perheiden niin kuin kannalta ne keskeiset niin kuin sitä tarvetta kuvaavat muuttujat. Mä luulen, että tässäkin olisi vielä niin kuin aika paljon jumppaamista ja miettimistä. Miltä se tuntuisi siirtyä viimeiseen osion puheenvuoroon. Jatkaa vielä siitä sitten. Ole hyvä sano. Joo, sen verran vaan vielä sanon, että mulla on pari tämmöistä raporttia, missä oikeastaan on kerrottu aika pitkällekin samankaltaisia asioita, mistä tänä päivänä puhuin. Nämä liittyy siihen sote-tietopakettihankkeen raportointiin, ja nämä ei todellakaan ole mitään tieteellisiä julkaisuja, eikä nämä ole todellakaan mitään hienoja opuksia, mutta että tietoa olen kerännyt tästä lasten ja nuorten palveluiden pakettitestauksesta. Ja toinen on liittyy siihen meidän toiseen vastuuseen, eli meillä oli vastuulla tuottaa
näkyjä raportoinnin mahdollisuuksista ja erilaisista raportointivaihtoehdoista. Ja oikeastaan tämä toinen kertoo siitä, mistä mä tuossa moneen otteeseen toin esille sitä, että se raportointi ei voi olla yksisilmäistä tarkastelua, vaan siihen täytyy pystyä niin kuin eri näkökulmista asioita tarkastelemaan. Eli näistä niin kuin jotakin vihja saa siitä, miten on hahmotettu tätä asiaa myöskin niin kuin pidemmällä aikavälillä ja sitten suhteessa tähän tulevaan maailmaan. Ja jos pystyt lähettämään ne, niin liitetään ne tänne meidän verkkosivuille niin materiaaliksi tuon esityksen lomaan. Niin. Se on hyvä. Mutta haluatteko te pitää pienen jalottelutauon tässä välissä, ennen kuin katsotaan, että varmaan loppuu happi, niin semmoinen 5 minuuttia varmaan, ehkä mä luulen, että ennen kuin mennään lounaalle, tuli nyökyttelyjä, niin viritellään tuossa sillä aikaa, toi esitys vaihdetaan ja mennään vähän muuhun asiaan, niin käykää vielä hakemassa kahvia tai hedelmää tai muuta, niin jatketaan sitten.